hirveä. Hampaaton läski tuossa sai paketissani parit kengät tässä, niin ajattelin näyttää. Nämä tuli mulle Vaasasta asti. Sieltä lähetetty ja ei muuta kuin katsotaanpas millaiset. Täällä on tällaiset tällaiset olo. Ehkä sisäkäyttöön tarkoitettu olokengät. Nämä on ihan hyvät kun vaikka saunan vuorolle menee, niin rappukäytävään tuonne, niin kiskasta jalakaan ja tepsutella näillä. Nämä varmaan ihan lämpimät. Näyttäisi, että onko täällä jotain huopaa sisuksissa, niin ja hyvin tämmöiset pehmeät, niin varmasti aika ihan miellyttävät on ketaroudet tuollaiset. Ja niin sitten täällä on tällaiset. Täällä lukee, että Sonverse with Lunarlon. Joo, nämä on tämmöset ehkä vähän kesäisemmät kengät. Ei ihan talvikäyttöön tarkoitettu, mutta niin onpa sitten keväällä tällaisetkin, niin mitkä voi hei jalakaan ei kiskasta, että saa noin vanhat rikkinäiset entiset niin heittää sitten menemään. Ja sitten täällä, millä mulla oli suurin huutava niin pula, niin täällä on talvikengät. Näyttää olevan pohjattakin aika pitävän näköiset ja oloiset, niin varmasti pysyy paremmin jäällä pystyssä. Merrell Vibram lukee tuossa ja sitten Koresex on lappunen tuossa. Ihan siistin näköiset kengät, että nämä tuli kyllä tarpeeseen, kun tuossa nytkin niin pihalla ei ollut hiekotettu ollenkaan, niin ei meinannut päästä semmoisilla heikommilla kengillä sitä liikkumaan. Oli vähän lenkkareilla ei liukasta. Mutta kiitoksia vaan Vaasan suuntaan, joka nämä minulle lähetti. Varmaan näilläkin kengillä niin ihan mukavasti on arvoa, että pitää arvostaa, kun ihmisillä on varaa tuolla tavalla auttaa. Ihan hyvä, kun tuommoisia tarpeellista tulee, mitkä ihan käyttöönkin menee. Mutta jotta jenkien esittely ei olisi liian hervellistä, niin otetaan pieni isetealemoni. Lauantai sinne kaikille. Se on morjes.